Marvin Gayen I Heard It Through the Grapevine julkaistiin vuonna 1968. Ja tämä oli julkaisunsa jälkeen nousi korkealle listoille. Tämä oli yksi Motownin menestyneimpiä biisejä sillä aikakaudella. Valkkasin tämän biisin harjoitusbiisiksi sen takia, että tässä on paljon Jamersonille todella tyypillisiä äänenkuljetusasioita ilman sellaisia kinkkisiä, nopeita 16-osanuotteja. Tämä ensimmäinen riffi on ekassa säkeistössä, ja tämä on semmoinen, mitä Jamerson varjoi tässä biisin aikana paljon. Mutta nyt lähdetään purkamaan osiin, että minkälaisia äänenkuljetusasioita tässä riffissä Jamerson käyttää. Tämän biisin A-osassa liikutaan S-molli-maisemassa. S-stä, tämä alkaa siis perusäänestä, sitten meidän pitäisi liikkua viidennelle asteelle, eli BB:lle, ja neljännelle asteelle, eli assalle. Jamerson tekee sen kromaattisten äänenkuljetusten kautta. Lähdetään tuosta S-stä ja käydään tuolla G-ssä. Hypätään viidennelle asteelle ja sitten kromaattisesti neljännelle asteelle. Ja seuraavaksi tulee tämmöinen Jamersonille tyypillinen äänenkuljetus. Eli mennään vapaan A:n kautta takaisin sinne viidennelle asteelle. Sitten käydään vapaan D-kielen kautta, tehdään kaksoiskromaattinen äänenkuljetus takaisin tuonne S:lle. Eli nämä on niitä juttuja, mitä Jamerson viljelee tosi paljon. Osittain todennäköisesti johtuen siitä, että hänen taustaan kontrabasistina ja hän soitti yhdellä sormella oikealla kädellä. Eli tässä päästään soittamaan perättäisiä kieliä silleen, että ei tarvitse soittaa montaa perättäistä ääntä samalta kieleltä. Eli tässä se kaikessa yksinkertaisuudessaan. Soitetaan tähän loppuun vielä pari kertaa tämä riffi.